Moro, mä oon Sammanlahti ja tässä tulee muutama sananen alkosta, tai pikemminkin siitä, miten tämä meidän Epäpyhä monopoliyhtiö on jälleen kerran keksinyt uuden tavan polkea suomalaisten kuluttajien ja, ja yrittäjien ja yritysten oikeuksia. Nimittäin alkoon lanseeramassa täksi kesäksi ää, alkoholittoman Alkon, Mikä toki ajatuksenakin on jo ihan täysin pöliä. Uh, mutta tämmöisen kesäkioskin, joka sitten kiertää suomalaisia kaupunkia myymässä uh, alkoholittomia tuotteita uh, ympäri kesätoreja ja näin edelleen. Ja, no, ensimmäisenä joku saattaa kysyä tietenkin, että no mitä sitten, tämä on tämmöinen pikkuinen kiska ja, ja myy alkoholittomia tuotteita, mitä sitten? No sitä sitten, että tämä on edelleenkin uh, julkinen monopoliyhtiö ja Oletetaan, että sä oot tommonen kesäkatuyrittäjä esimerkiksi, tai vaikka ihan muuten vaan ravintolayrittäjä, ja ää, myyt luonnollisesti tismalle näitä samoja tuotteita, niin alko, jolle on annettu omat markkinapaikat, omat liikepaikat, ja on tiukasti säänneltyä, että, että, kuka saa myydä milläkin ehdoilla niitä samoja tuotteita, joita alko saa myydä, niin nyt alko keikattaakin tämän homman toisinpäin, ja, ja tuota, tulee myymään siihen sun kesäkahvilan viereen tässä kioskissa, Näitä omia tuotteitaan. Alkolla ei tietenkään ole mitään riskiä tämän suhteen, jos tämä kokeilu epäonnistuu, niin se on sitten veromakseilta pois. Ja, ja tuota, siitä huolimatta toki niiltä kesäkahvila yrittäjiltäkin pois, tai, ravintola ravintolayrittäjiltä. Mutta jos tämä onnistuu, niin tämä on vielä enemmän pois yrittäjiltä. Ja sitten Alko voi vielä sanoa, että no tämä oli niin loistava tämä kokeilu, että tämä toimi hemmetti hyvin, että me laajennetaan tätä ensi kesäksi. Ja ensi kesänä onkin sitten jokaisessa vähintäänkin isossa tai keskisuuressa kaupungissa muutama tämmöinen Alkon äh, koju, jota jälleen kerran pyöritetään ilman mitään todellista riskiä, koska tämä kaikki on veronmaksajilta niistettyä rahaa ja tietenkin yrittäjien selkänahasta ja yrittäjien liiketoimintaedellytyksistä niistettyä rahaa. Et se on se ongelma. Typeräytän myös sen takia, että tällä tavalla toimimalla Alko rikkoo omaa lakiin kirjattua tehtäväänsä. Ja ilmeisesti nämä tehtävät ei ole Alkossakaan kaikille selviä, koska Alkon viestintäjohtaja Maritta Isoaho vastasi, aamulehden kommenttipalstalla kirjoituksessaan, että alkolle on lakisääteisesti annettu kaksi tehtävää, alkoholin myynti ja alkoholihaittojen vähentäminen Suomessa. Ja tavallaan tämä on totta, mutta lopulta sitten ei kuitenkaan. Nimittäin alkoholilain 23. pykälässä sanotaan, että alkoholiyhtiöllä on ensimmäisessä pykälässä tarkoitettujen haittojen vähentämiseksi yksin oikeus harjoittaa alkoholijuomien vähittäismyyntiä. Eli Nimenomaan on oikeus myydä alkoholijuomia. Sille ei ole kirjattu ää, oikeutta myydä alkoholittomia juomia. Tietenkin tämä on sinällään jo ihan järkyttävän type typerä tämä laki muutenkin, että alkoholle on kirjattu ää, tuota, tehtäväksi vähentää alkoholin haittoja myymällä alkoholia. No, se on asia sitten erikseen. Muutenkin tässä isoahon logiikassa mielenkiintoista on se, että no, entä jos se perustelu olisikin ihan kurantti? Entä jos alko voisikin alkoholihaitteen vähentämiseksi myydä vaikka alkoholittomia tuotteita? Niin mitä kaikkea muuta se voisi myydä vedoten siihen, että se vähentää alkoholihaittoja? Voisiko se myydä ihan tavallisia päivittäistä varatuotteita, vaikka vesimeloneja tai, tai sukkia ehkä, en tiedä, Ö, autoja? Ö, koska ethän sä saa ajaa kännissä autollakaan, niin jos sä ajat autolla, niin sitten sä et varmaankaan juonut yhtään mitään. En mä ja urheiluvälineitä, mitä tahansa. Tällä logiikalla, jos lähdetään näitä, näitä jälkiä tallaamaan, niin käytännössä Alko voi sitten laajentaa oma liiketoimintansa rajattomasti ja tehdä kaiken veronmaksajien riskillä. Voidaankin kysyä, että jos, jos Alko toimii äh, kirjattujen tehtäviensä vastaisesti ja vielä aiheuttaa merkittäviä markkinahäiriöitä ja, ja toimii muutenkin noin yleisesti ottaen moraalittomasti, niin onko syytä maksaa alkon toimarille esimerkiksi puoli miltsiä vuodessa palkkaa ja palkkioita. Tämäkin tuli tässä tämän vuoden puolella tämä uutinen, mutta alkon toimitusjohtaja sai viime vuonna palkkaa ja bonuksia 488 000 euroa. Ja jokainen meistä voi kysyä iteltä, että paljonko se on veronmaksajien rahoja, montako keskitulosta suomalaista joutuu käymään vuoden töissä, että tämmöinen massi saahan kuitattua. Ja toisekseen, paljonko oikeasti tarvitsee skillsejä ja johtajataitoja, että pystyy johtamaan yhtiötä, joka myy yksin oikeudella suomalaisille viinaa. Koska mä väitän, että tämmöistä hommaa pystyisi te tekemään vaikkapa papukaija tai kilipikonna esimerkiksi. Siihen nähen nämä tuntuu aika kohtuuttomilta nämä, nämä tota, palkkiot, varsinkin kun Alko hyppii jatkuvasti uh, omien tehtäviensä, uh, lakisääteisten uh, tehtäviensä ulkopuolelle ja aiheuttaa markkinahäiriötä, haittaa kansalaisille, haittaa kuluttajille. Ja Tämä mun erityinen vituutus tätä kaikkea kohtaa johtuu myöskin siitä, että Alkon tukena on nämä suomalaiset instituutiot, niin kuin THL ja STM. Ja, ja näiden vaikutusvaltaisten instituutioiden myötä niin Alko edelleen yk pitää tätä yksin oikeuttaan. Suomessa ei kovinkaan moni poliitikko edes uskalla ehdottaa tätä alkoholimonopoli purettas. Ja, ja tota, kun nämä eri instituutiot veronmaksajien rahoilla antaa toisilleen tulitukea, niin se noidankehä on... on Valmis ja jopa osa suomalaisista on aivopesty ajattelemaan, että, että totta kai alkoon on ainoa tapa myydä alkoholia Suomessa, tai, tai totta kai alkoholla tulee olla monopolioikeudet ja yksin oikeus, ja, ja oikeus vielä häiriköidä tuolla markkinoilla omien tehtäviensä ulkopuolella. Ja, ja kun tähän lisätään tullit ja STM, THL ja kaikki nämä instituutiot, niin päädytään tilanteeseen, jossa, tai on päädytty tilanteeseen, jossa eh, enemmän tai vähemmän poliitikkojen siunauksella eh, suomalaiset alkoholisääntelyä eh, tekevät eh, eh, instituutiot jahtaa suomalaisia yrittäjiä jopa ulkomaille. Yhtenä esimerkkinä tämä Chateau jossa Berglundin perhettä oltiin viemässä raastupaan. Syystä X, y ja Z. Tästä on monta juttua ja, ja kansi lukee nämä tota jutut tämän keissin, sinällään todella uskomattoman keissin ympäriltä. Mutta mua ärsyttää se, että et ensinnäkin Äh, veronmaksajien rahoilla äh, meidän instituutiot potkii koko ajan hiekkaa äh, veronmaksajien ja, ja suomalaisten yrittäjien äh, tuota, nilkoille, viedään rahaa meidän taskusta ja sitten yritetään niillä samoilla rahoilla vielä rajoittaa meidän oikeutta käydä vapaasti kauppaa, oikeus, oikeus, oikeuksia harjoittaa elinkeinoa ja, ja niin edespäin niin edespäin. Ja tuli tässä tätä asiaa peratessa vielä mieleen, niin tästä on itse asiassa jo vähän yli kahdeksan vuotta aikaa, kun kirjoitin, kirjoitin tuota, nämä Uh, uh, laskelmat siitä, että paljonko voi säästää sillä, kun käy Virossa hakemassa itselleen vaikkapa kesäjuomat tai tupariviina. Ja, ja tämä on edelleen yksi mun uh, suosituimpia blokauksia kahdeksan vuoden takaa, mutta käytännössä uh, 50 pinnaa saa hinnasta pois, ja kun tämä kahdeksan vuoden aikana tämä asia ei ole muuttunut yhtään miksikään. Meillä Viro porskuttaa eteenpäin, Latvia porskuttaa eteenpäin, Liettuot porskuttaa, Euroopassa monta vanhaa neukkumaata uh, porskuttaa eteenpäin ja Suomessa edelleen ollaan jumissa tämän Alkon kanssa. Ja, ja tota, ei, ei, uskalleta tehdä peliliikkeitä, jotta tämä meidän alkoholikulttuuritervehtys, jotta meidän ostovoima paranisi, jotta Suomessakin saisi sais, sais tota, harjoittaa ravintolaa ja elinkeinotoimintaa ilman tämmöisiä ylimääräisiä kampittajia ja, ja tota kapuloiden rattaisin työntäjiä. Mut, sen pidemmittä puheessa, puhetta tässä tämä räntti, mutta kyllä alko pitäisi oikeasti laittaa takaisin paikalleen tai kaikista mieluiten purkaa kokonaan ja siirtyä ihan tämmöiseen yleiseurooppalaiseen järjestelmään, jossa mitä tahansa alkoholituotteita saisi myydä käytännössä missä tahansa, tietysti tietyn rajoituksiin, niin kuin, äh, ikärajoituksia ja niin edespäin. Mutta ei, ei tämä maailma siihen kaatus, ei Suomi siihen kaatus, päinvastoin uusi sukupolvi kuluttaa alkoholia ja paljon vastuullisemmin, eikä meidän ole mitään syytä äh, ylläpitää tämmöistä monopolia Järjestelmää, jossa, jossa, kuristetaan täysin syytöntä sukupolvea, joka osaa käyttää alkoholia vastuullisesti ja, ja puhumattakaan yrittäjistä ja, ja, muista vastuullisista kuluttajista. Mutta sen pidemmittä puhetta palataan ensi kerralla asiaan. Tomorrow.